ティナ、今日はお留守番だよ。よろしくね。Ottaako se korianteri vielä? Mä ajattelin, että se laittaa tuoreena. Niin joo, mutta ylipäätään. Joo, se on tuoreena. Epä. Noin. Thanks. Sä laitat vähän vähemmistä. Markkinointihenkilönä siellä, että Japanin asiakkaiden kanssa ja Joo. myös niin kuin koulutuksessa semmoisia tulukkina ja teen niin japaninkielisiä mainosmateriaalia. Joo.
semmoinen luonnon tuntu, että siellä on. Mehiläishanskoja. Joo. Mutta nämä on ihan uudet. Ne käyttämättä näistä ei mitään niin ajan-aikaisia. Pystyykö sä painamaan niin kuin? Kiitos. Dark chocolate. Sea salt. Maista siitä. Coffee cream. Ihania. Tiedä. Suomessakin on niin paljon kaikkea Aivan totta. ruokaa, mikä tehdään vehnää. Joo, se Japanissa käytetään aika useasti. Täällä. Joo. Onnistuu. Joo. Joo. Ellu voi auttaa saa niiden vetoketjuja. Joo. Ei vielä tarvi laittaa sitä, se huppua ei tarvi laittaa vielä. Joo. Niin, Miltä näyttää? hyvältä. Tää on jotenkin tää on alun perin se tiukka. On. Sitten sen lahkeen voi laittaa siihen päälle, jos se tuntuu päälle. tiukalta Joo. myös. Mutta jos se menee noin, niin hyvä. Ne on sillä tavalla. Pitää paljon, mutta ne on pieniä. Olisiko tää hyvä kääntää muuten toistepäin? Kato, nyt pestää näin kun tekee, niin täällä on... No, sitten ei ole tehdä sellaista.
Tässä on herran. Kiitos, kiitos. Herra on hyvä. No niin, thanks. Herra. Mennäänkö saman tien sitten? Joo, voidaan mennä. Päästään jatkamaan. Vaihdetaan oikein saunan pukuhuoneen. Katsotaan tässä on mitä. Nuo keltaiset kukat, nuo ulkoa. Joo. Saadaan vesimeloni meille. Sunny skipped down her street as she followed her feet. Past boys racing by, Mietin tän tähän, they sit don't voi ottaa lisää jos see haluaa. Kiitos. Noin. Climb across the wood bridge where the wind blew her name. Roses bowed low the moment she came to her land. Leaves weaved her cloak, spring flowers her crown. Trees built her castle, birds sewed her gown. Their song she sang. Pyöritään vähän sitä sillä lailla. Tai ota pienemmällä lusikalla. Mä luulen, että jos sitä pyörittää sitä lusikkaa, niin se sillä lailla katkee sitä. Kauan näyttää. Kato, 私も kato näin ja sitten niin kuin näin. Kiitos. Kiva. Kiitos.
Aina kun me ollaan myymässä, niin aina joutuu ihmisille tätä samaa. Meillä on se pieni tikku, millä ne ottaa, ja sitten ne ei enää valuu paidalle ja sillä tavalla, että ollaan keski-eurooppalaisia liikkeisiin. Me ollaan semmoisessa Anchor Store. Hei, me ollaan Elina ja Martti ja meillä on tällainen mehiläisfarmi Elma B-niminen mehiläisalayritys ja ollaan nyt 7 vuotta sitten, eikö? Porin ja Helsingin väliä ja kuuntelin jotain radio-ohjelmaa, missä oli mehiläistarhauksesta juttuja ja mä soitin sitten Elinalle, kun me oltiin mietitty aika pitkään, että mikä olisi sellainen homma, mikä mahdollistaisi, semmoinen työ, mikä mahdollistaisi meidän olemisen täällä maalla enemmän. Että me ollaan kyllä kaupunkilaisia noin niin kuin muuten, mutta jossain vaiheessa maaseutu alkoi vetää puoleensa ja oli kiva viettää aikaa täällä. Ja sitten tämä mehiläistarhaus on mahdollistanut nyt sen. Joo. Me ollaan valmistuttu ammattimehiläishoitajiksi 6 vuotta sitten. Joo. Ja me aloitettiin sillä tavalla, että meillä oli semmoinen 5 mehiläispesää ja nyt tällä hetkellä meillä on 85-90 pesää. Ja tässä pöydällä meillä nyt on niin kuin näitä maustettuja hunajia. Joo, tässä on 5 erilaista. Näistä on 2 on semmosia hunaja-marja-yhdistelmiä. Niissä on 2 ainesosaa, hunaja ja sitten marja. Toinen on tällainen tästä läheltä suolta saatava karpalo-niminen marja. Hyvin hapan, mutta istuu hunajan kanssa, toimii oikein hyvin. Ja toinen on sitten tämmönen tyrni. Se on tällainen keltainen marja, kasvaa merenrannalla täällä Porissa ainakin. Ja on myöskin erittäin karvas ja semmoinen C-vitamiinipommi, että 3 tyrnimarjaa vastaa C-vitamiinimäärältä kokonaista appelsiinia. Elma B-tuotteet on pientuotantoa, lähiruokaa meillä täällä Suomessa ja käsityönä valmistettuja. Me valmistetaan näitä täällä 2. Lakkasko se pumppu laulamasta vai? Ei, mä laitoin sen pois, kun sit se jatko siinä, niin sitten ajattelin, että mä jotenkaan halunnut sitä kuunnella. No jos sun. Taks. Pieni pöytä. Et sä alas nyt ympäri. Asutteko te kerrostalossa vai rivitalossa? Vai Rivitalossa. Joo. Se mun koira on niinku ihan hullu kurupussa. Ai! Se on niinku,
jos niin laitetaan jääkaapista pois, niin heti tulee, vaikka se on niin toisessa huoneessa. Jotenkin se huomaa heti. Ja vaan niin odottaa ja loissa loikkuu koko ajan, kunnes se tulee. Me ikävä kyllä ehdittiin menemään just ennen kuin hän aloitti, mutta niillä oli tämmöisiä lauluiltoja siellä Tammistotilan ravintolassa. Hei, mä niin kuulin se tilan nimi, mutta niin ei kerennyt vielä käydä. Joo, se oli aika kiva kyllä. Siinä oli semmoinen iso omenapuutarha siinä talon edessä ja sitten niillä oli joku semmoinen savugrilli siellä ulkona ja Joo. sitten ne myi semmoisia Joo. koreja, että voi Niin. ostaa sellaisia ja mennä siihen puutarhaan syömään ja näin. Joo. Ei se mikään halpa kyllä ollut, mutta toi nätti ja kiva paikka. Joo, sen naapurilainen kaveri suositteli. Joo. Sitten kun toi säiliö tulee sun täyteen, niin se saa olla siinä säiliössä semmoinen 2 päivää, ehkä 3 päivää. Kaikki nämä roskat nousee siitä pintaan, ne vahamuroset, mitä tuolla siellä on. Tuollahan se on. Kovasti ovat tämän freskon värit haalistuneet ja osittain se rappous on myös pudonnut varsinkin tuosta vasemmalta puolelta aika pahasti. Eli ovat lapsiksena mosaikit. Lähesty nyt niitä kirkon keskilaivaa pitkin. Näköjään olet laittanut nyt näin. Alistuksessa ja sitten yritä siinä kahtaa Siinä kuulimme sotahistorioitsija Mika Kuljua. Niin. Mä annan vähän vielä ton tomaatin nesteen tosta haihtua. Nyt kaikki joutuu syömään gluteenitonta pizzaa. Anna leikomateet. Tuskia se kauhean läheltä kannata ainakaan kuulla. Tai hier. Pitäis pilkkoa vielä.
noita artisokkia varmaan vähän pienentää. Ne on avattu ne tonnikalapurkit. Tässäkin on hunajaa tässä tomaattikastikkeessa. Mulla on aina sitä, se tomaatti, onko se pyree, niin sitten mä niin pilkon tuoreita tomaatteja. Joo. Ihan pieniksi ja paistan niistä kaiken nesteen pois ja sitten mä sekoitan sen tähän pyreeseen ja sitten paan vielä valkosipulia siihen ja hunajaa ja ihan vähän suolaa ja sitten oreganoa Joo. ja timjamia vielä vaikka. Tuossa on sun kappaleessa. Mennään aina puhumaan. Mä oon. Joo. Sitten hakemassa. Kiitos. Ja voi, jos haluaa raastaa vähän valkosipulia. Jos mä... Annaks mä sulle? Joo, kiitos. Noin, ole hyvä. Kiitos. Sitten vähän buffet. Tyyli mitä haluaisitte niin käyttää. Se on helppo. On marjaa vielä siinä. Hei hei. Oli kiva kun kävit.